tätä kahmanen kauha tähän näin. Ja tota kuivittelukauha tuolta. Ylimiseksi on muuttunut keliin tämän siltapäivän aikana. Aamulla tuossa oli aurinkoista. Mutta joo. Onneksi ei saada. Lukitukset on kiinni. Karsina laitetaan yksi yhteen ja sitten loppuun laitetaan yksi keskelle ja puolikkaat sivuille. Se on loppumäärin mukaan pitää pelata, että sitä turvetta mennään niin kuin järkevästi, ettei sitä mene liikaa. Muistitilla tässä, kun mun pitäisi 9 videota saada yhdellä kertaa tähän kännykän muistikortille. Niin. Mä lataalen näitä silloin, kun mä oon tuolla Kajaanissa. Elikkä siinä on teille, jotka ihmettelee, että kuinka mä voin videota tehdä, kun mä oon armeijassa. Niin kuvaan näitä etukäteen. Nyt on marraskuun 7. päivä. Mä näitä on kuvaa.
tuottaa tulla lunta, niin nuo luukut vaan vedetään tuohon eteen, niin mennään navettaan niin minusta sitä lunta sieltä. Mutta sillä on. Toivottavasti siitä nyt näköä, vaan mä yritin saada silleen näköä, en kuskellut sitä, mitä tuolla on edeskin tapahtunut. Kiitti kaikille, jotka katsoivat tätä meidän tilaustykkäsit.
huomenna nähdään seuraava videon merkeissä. Moro.